Ootko muuten milloin menossa parturiin, kun inttihän on ihan kohta? No, huomenna on tuffeleikkaan myöks. No ja, kukas tää tuppe on? Siis mun kämppis. Hei Sani. Voisko tää tuffe leikata munkin hiukset? No niin, märsi kuin. Joo, kiitos, kiitos. No niin. Kiitos. Mitäs sä oikein tykkäsit tänään? No, ihan vaan latvoista. Joo, okei. Okay. Sentti? Sentti on maksimi. Okei. Okay. No niin, sit ihan rauhassa vaan. Okay. Ihan rennosti. No niin. Joo, no niin, hyvä. Olihan se 1 sentti. Joo, sentti. 1 sentti, joo. Okei. Okay. Upsis, lähti vähän enemmän. Jimi! Osaaks tää sun kaveri yhtään mitään? Saanko mä ottaa ihan tosta pääväliä? Joo, ota vaan. Joo, sentti. Sentti. Joo, hyvä. Mikä toi ääni? Mikä? Toi ääni. Ei mikään, mikään. Okay. Ihan rauhassa. Joo. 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 Noni, pikku viimeistely vielä. Hyvä. Tuntuu hyvältä. Ja oot sä valmis? Joo. Joo, niin ja tadaa. Siis tosi nuori. Mikä helvetti tää on? Mikä tää kuja on? Mikä tää kolo on? Helvetti. 62 euroa. 62 euroa? Mitä penoa? Mikä tätä tuffea vaivaa? Se on kyllä puasokea. Tuliks hyvä? Joo. Tosi muodikas on kyllä. Tosi kiva. 33 kronor. Anteeks? 62 euroa. Joo. Mä maksan. Joo. Kiitos. Joo.